jännittää, odottaa ja mä jätin kaikki sekaisin, kaikki niin kuin skaalat. Iina Komeri on kohta 28-vuotias, 3-vuotiaan lapsen äiti. Vapaa-aika ei varmaan nyt enää ole kauheasti, mutta ulkoilen ja lenkkeilen lapsen kanssa. Matkailualaa opiskellut Lahdessa 3 vuotta, sitten menin kauppaan. Eli silloin kun mä Lahdessakin opiskelin, niin olin kaupassa jo töissä. Ja sitten mietin, että no matkailuala ei ole ehkä se mun juttu. Tai se voisi olla, jos voisi vaan matkustella, mutta eihän se tietenkään olisi sitä. Sitten mä pohdin ja puhuin meidän kauppiaan kanssa ja päädyin kauppiasvalmennukseen. Valmistuin viime vuoden marraskuussa, 3 vuotta sitten. Sitten ennen kuin tulin nyt kauppiaaksi, niin tosi paljon googlettelin ja luin netistä ja kävin katsomassa noita kansallispuistoja. Niin tosi kaunis luonto ja tosi mukavalta vaikuttaa kaikin puolin. Mä haluaisin tukea muitakin yrittäjiä ja tällaisia pientuottajia. Niin mä uskon, että hedelmävihannesosastolle tuodaan vielä enemmän niin kuin paikallisuutta esiin ja samoin leipäosastolla. Henkilökunta on tosi mahtava. Kiva päästä heidän kanssa tänne toteuttamaan itteensä ja oppimaan nyt alussa heiltä aika paljon asioita. No ihan takataskussa ei ollut sitä summaa, että tähän olisin päässyt, niin sieltä sitten rahoitus tuli. Kohdeltiin tosi hyvin, että kaikki meni oikeastaan. Ei ole mikään mainospuhe, mutta siis meni niin kuin kaikin puoli, että sieltä otettiin yhteyttä niin kuin, ja pidettiin huolta siitä, että mä huolehdin tietyt asiat. Oli helppoa asiointia. Niin, palautetta saa ja pitää antaa. No, mä oon nyt pari päivää on ollut tässä, niin asiakkaat on ollut tosi ihania ja ottanut tosi hyvin vastaan. Ja ketkä täällä käy, niin totta kai me halutaan palvella paremmin ja ideoista saada kiinni. Kaikkea ei voi aina toteuttaa, mutta mahdollisuuksien mukaan. Tervetuloa tutustumaan Tammelan K-Markettiin.